Tarina Talli. Mä olin näkevinä, että sä oot tälläkin kaudella pelannut Älä nyt pari peliä. Joo, siellä tota, Reena siellä paljon. Et keikat on aina viikonloppuisin, kun on pelit noissa niinku divareissa. Ne ei ole ihan sellaista neljän, neljän pelin viikkoja. Niin peleihin en oikeasti en vaan kerkeä, mutta niinku reeneissä käyn. Okei. Okay. Ja mitä tasoa on siis nyt Hunters? Kolmas divari. Eli on siis Liiga, Mestis, Kakkonen. Ja Suomisarja. Eli monesko taso toi nyt? Se on niinku ei kolmanneksi taso sitten. Ei, ei. Että se on liigamestis mestis -sarja, kakkonen, kolmonen, viidenneksi korkein. Okei. Okay. Loogisesti sit... voisi ajatella kolmanneksi korkein, se on. Se kerran. kuulostaa paremmalta. Tuon voi leikata. Kolmosessa mä pelaan. Ja tota, sitten on nelonen ja en tiedä, onko viitonen. Kyllä siellä on, kolmosessa on niinku tosi vaihtelevina tasoihin. tasot. Että siellä on vaikka joku Evu. Etelä-Vantaurhe. Joo. Niillä on niin hel helkkarinkova jengi joka vuosi, että nytkin sinne taas mennä liigasta joku jätkä. Niin Mutta kun... mut eikö se niin ole, että ei ole kuitenkaan kurran voittanut? Mä oon siis Älä nyt. No en mä tiedä. <laughs> Voi, mä en ole mä ihan varma, missä ne pelaa. Kommentoikaa joku tuohon <laughs> alas. Mutta ehkä kakkosta ne pelaa. Joo. Tuota, millainen siis keskushyökkäjä, työtelijäs, on, onko vähän sellainen Mikko Koivumainen? Joo, Mikko Koivu, ehkä Hannes Björninen on niin vielä lähempänä sitä mun. Okei. Okay. Mutta joo, Mikko Koivu on ollut kyllä iso esikuva ja mähän niin kuin, no käydään nyt läpi, että C-junnuissa musta tehtiin kapteeni ja ihan sinne A-junnojen loppuun asti olin kapteeni ja, tota, semmoinen niin alivoimaspesialisti, puoli pistettä per peli joo. tekevä 30 tota kolmoskentä Sitten jossain vähän huonommissa sarjoissa tietysti nyt vaikka just nelosdivari, kun pelasin pari kautta sitten, niin siellä nyt pystyy tekemään ihan mitä vaan. Ja. Mutta tota, paljon blokkeja, viisi kertaa pelkästään vasenjalka on ollut tätä rikki sen takia, ollut kepit, että on murtunut parista eri kohtaa ja universiteet mennyt. Ja... Et kiekon kyllä. eteen urautuvasti. Et siitä mut kyllä tunnettiin niin kuin siihen aikaan, että kyllä mä aina laitoin kroppaalikoon. Ja toi on varmaan nyt sitten se, miksi se kapteenin C siihen rintaan laitettiin. Joo. Annat, niin kun, annat kaikkesi ja olet ilmeisesti joukkuepelaaja. Ehdottomasti, ehdottomasti. Että sen aikainen koutsi just Sebastian Lindell sanoi näin, että, että, Ahti ei ole välttämättä kaikista nopein tai taitavin, mutta että jos kaikki pelaisi niin kuin Ahti, niin voitettaisiin joka peli. Mm. Ja sitten oikeastaan tämän puheen kirsikkana kakun päälle mulle lähti se rintaan. Niin. <laughs> <laughs> kyllä oli jo noin siistejä aikaa junnuna, mutta no, on... Tainter, se on, se on kyllä, mä oon tämmönen seuralegenda ehkä jo. <laughs> Paita kattoa. Joo. <laughs> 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 tota, noi on, noi on aina vähän sellaisia, varmaan valmentaja on tarkoittanut pelkkää hyvää tuolla, halunnut niin motivoida muuta jengiä ja tietysti varmasti myöskin sulle sanoa kauniisti, mutta ne on aina vähän vahvoi sanoja, kun sanoit, että ahti ei välttämättä ole taitavin, koska sitten on myös niitä tarinoita, että Joo. joku yksi vuosi ja yhtäkkiä löytyy kädet ja pelityyli niin. muuttuu ihan täysin. Mä veikkaan, että se on mulla tulossa vielä. Niin, sa oot nuori jäämä. mitä 99, 99 syntynyt. Joo, niin? on vielä. Miten sä sanoitkin, että harkoisen hit käydä pelaamassa? Ei varmaan nyt kauhean tavoitteellista ole enää se Ei missään nimessä. kyllä se niinku loppui jo ennen täysikäistymistä. Mm. että eihän nyt vielä tälleen niinku kaikille. Se C Mestistä on varmaan pelannut ja muutamia pelejä. Sitten niinku B ja A suomi on ollut tämä taso. Että sieltä kyllä joku Anttila on sieltä mun mielestä varattu NHL. Mutta niin. Niinku tosi harva. Kyllä. Et ei, ei ole tosissaan ollut mitään tavoitteellisuutta, mutta mutta silti aina, kun, varsinkin Junnuissa, kun pelaa, niin vaikka te pelaisitte sitä niin se on tosi semmoinen kupla. Ja kyllä mä itse ainakin pelasin niitä pelejä ihan silleen niin kuin henkä ja verä. Totta kai. Porvohan on siis sinällään ihan, ihan virkeä urheilukaupunki, jotenkin mun tulee niinku jenkkifutis joo. mieleen myöskin. Sähän näytät siis suoraan jenki no joo, vähän. onko mitään Jefu-taustaa tai onko se ollut mitenkään lähellä? Totta Jefu on ollut lähellä siinä mielessä mun pikkuveli, joka on niin kuin 20-vuotias, niin hän, hän on pelannut Jefu. ja tota, itse asiassa voitti Suomen mestaruuden Butchersissa viime, viime kaudella pitkästä aikaa, Butchers taas menestyskirjoihin. Sitä kautta olen tosi paljon seurannut kyllä sen niin kuin junnu pelejä ja sitten noit miesten pelejä. Paljon frendejä pelaa just siellä jengissä. Joo. Se on siisti laji, olen halunnut kokeilla ja aloittaa, mutta mä olin ihan liian myöhään siinä ja nyt ei ole enää aikaa ja mahdollisuuksia. Ja se on kyllä sit sellainen laji, että siinä menee kyllä paikat sitten ihan paskaksi. Aivan paskaksi joo. Mutta kun sanoit, että sulla on nyt niin kaiken maailman kremppaa tossa sit ollut, niin missä, missä, kunnossa niin tällä hetkellä? On, sä oot hyvä, on ke? hyvässä kunnossa, joo. Ei ole mitään siis. Ei mitään. Ei huomaa, joo. joo. No sitten toi musiikkipuoli vielä. Mä oon ymmärtänyt, että se on tosi vahvana nimenomaan sun mutsin puolelta. Joo. Et sieltä on niinku koko tämä mutsin suku, että ne on semmoisia niinku pelimanni pelimannimuusikkoja. Että viuluu melkein kaikki soittaa ja sitten haitari ja pienoa ja semmoista jotain kansanmusiikkipolkkaa. Okei. Okay. Sitä kautta neljänvuotiaana, mutta on laitettu viulutunneille, sitä mä soitin 13 vuotta. Niin, toskohtaa se on oikeasti niin, että on laitettu. Et sille ei hirveästi kysellä varmaan, mutta 13 vuotta on pitkä aika. Kyllä sun on täytynyt sitten jotenkin tykätä siitä? Joo, se oli vähän silleen, että mä tykkäsin tosi paljon aina soittaa ja tykkäsin omiin, jos sai päättää mitä soitti. Mutta sitten sen musan teoriaa jotenkin ei sopinut mulle hirveästi. että sitä joutui niinku ne muutamat vuodet käymään. Siitä mä en tykännyt yhtään. Sitten kyllä se oli vähän tiiäksi, kun sä pelat lätkää. Mm. Niin mä muistan, että meidän vanha koutsi joskus yli kun 2-13. Meillä on ollut semmoinen, kun käydään tälleen -pelaaja, kauden tavoitteet ja näin. Niin hän on jo niin kuin vuosien jälkeen kertonut, että mä oon sanonut, että älä sitten niin kerro kellekään, että mä soitan viulua. Siis niin surullista kuin se onkin, niin se ei ole siinä tietyssä iässä kyllä kauhean cool juttu. Joo. Ja sitten välillä, kun joutuu tulla suoraan koulusta viulutunnille ja sieltä suoraan hallille. Sitten ei heittää viulua kotiin. Mä muistan jonnekin. Onko on se, se pain... viulun Jonnekin mä piilotin sen sitten sinne jäähallin, mm. tiedäkö johonkin löytätavara-laatikon taakse tai johonkin. Et. Vitsi, toi Mut... on kyllä sillä. Joo, Hienoa, kyllä että ni... sä puhut sun viulun koska sä oot asemassa, jossa sä voit ehkä vähän vaikuttaa siihen, miten no, siihen Nykyäänhän on se, on se on tosi cool. No miksi et sä, miks et sä paina viulu kädessä menemään? No enemmän. kyllä mä, no mulla on ollut pitkä visio siitä, että milloin mä teen sen. Ja nyt mä oon löytänyt oikean paikan, missä mä otan sen viuluja. nyt se on aika lähitulevaisuudessa.